Minkä takia jäsenille ei tule mitään mustaa valkoisella, mitään dokumenttia, että rahat on mennyt? Turhaa. Ei kukaan jaksa semmoista. Minkä takia jäsenille ei tule mitään mustaa valkoisella, mitään dokumenttia, että rahat on mennyt? Turhaa. Ei kukaan jaksa semmoista. Turhaa. Siinä tulee semmoinen, niin jos mietitään niin rahojen liikuttelua, yleensä saat jonkun dokumentin, niin sanotaan, ainakin teoriassa on sellainen mahdollisuus, että yhtenä päivänä sun tunnuksilla et pääse kirjautumaan mihinkään järjestelmään. Samahan se on pankkitilissä. Eli toisaalta on säästämme luontoa. Muita hyviä kysymyksiä. Mistä toi lisenssien osinkokehitys muodostuu tai mistä on riippuvainen? Se riippuu siitä paljonko sitä Forex-puolilta tulee tuottoa. No siitä se onkin riippuvainen siitä, mistä itse Hannu pelaa. Niin siellä oli ne lisenssit, joita pitää ostaa. Ja lisenssillä on tietty hinta, X euroa, tällä hetkellä se on 8 euroa, määräytyy markkinoiden mukaan. Jokaisen lisenssin sisällä on sitten Y-euroa, se todellinen rahamäärä, mikä siellä on. Eli lisenssien hintahan on aika reilusti suolaisempi kuin mitä se on se todellinen rahamäärä, mikä sille sisällä on. Sen takia, koska lisenssit on kysytty ja ihan sitten taas sitä varten, että saa tuonne panostuksiin sitä rahaa. Ja paljonko Hannu tekee sitten tuottoa? Hannu tekee Z% tuottoa vuodelleen. Se heijastuu sitten tuon lisenssissä olevan rahamäärän mukaan ja sen tuoton mukaan niin sanotuksi tuotoksi. Tuosta tuotosta sitten puolet maksettiin asiakkaalle kätteen ja toinen puoli siitä tuotosta aina puoli vuosittain heitetään takaisin sinne lisenssiarvoon, joka lisenssin sisällä olevaan kokonaisrahamäärään. Ja sen toinen kysymys se, että mikä takaa sen, että Hannu ei pakkaa matkalaukkuja ja lähde Jamaikalle. Vastataan tähän jälkimmäiseen ensin. Jos Hannu olisi halunnut jäädä eläkkeelle ja siirtyä jonnekin lämpimälle saarelle juomaan jotain kivaa pinkkiä juomaa ja se olisi ollut hassu sateenvarja, niin se olisi tehnyt se jo ennen tätä firmaa. Eli jos Hannu haluaa kadota, niin se pitää kadota sitten oikeasti kauas. Joskin uskon, että tässä tapauksessa kysymyksessä on sen verran älykäs henkilö, että jos se haluaa kadota, niin kyllä se sen tekee. Joskin uskon, että tässä tapauksessa kysymyksessä on sen verran älykäs henkilö, että jos se haluaa kadota, niin kyllä se sen tekee. Joskin uskon, että tässä tapauksessa kysymyksessä on sen verran älykäs henkilö, että jos se haluaa kadota, niin kyllä se sen tekee. Ja sitten taas Hannu oli nähty nyt viimeksi isommalla porukalla 20. päivä joulukuuta Helsingissä firman pikkujoulussa. Siellä oli yli 400 firman sijoittajaa paikalla. Ja totta kai se ensimmäinen kysymys sitten Hannulle oli ollut se, että miten pitkään tämmöinen voi jatkua. Hannu oli vastannut siihen sitten, että ei ole mitään tarkoitustakaan lopettaa toimintaa. Totta kai se ensimmäinen kysymys sitten Hannulle oli ollut se, että miten pitkään tämmöinen voi jatkua. Hannu oli vastannut siihen sitten, että ei ole mitään tarkoitustakaan lopettaa toimintaa. Plus sitten nämä niin sanotusti isot pojat on pitänyt Hannun kanssa erikseen palaveria ja kysyneet ihan suoraan, että jos he laittavat rahansa tähän, niin pystyykö luottamaan niin kuin 5 vuoden jaksolla, että tämä homma toimii. Ja Hannu oli sanonut, että sitä pystyy. Ja kysyneet ihan suoraan, että jos he laittavat rahansa tähän, niin pystyykö luottamaan niin kuin 5 vuoden jaksolla, että tämä homma toimii. Ja Hannu oli sanonut, että sitä pystyy. Toisaalta mikä muuta se voisi siihen vastata. Jos se kertaakaan kerkii ja silmä värähtää, niin se olisi ollut väärä vastaus. Ja sitten siihen toiseen vastauksen kysymyksenä, niin Hannulla on tosiaan ollut ne oppipojat pitkään jo opettelemassa järjestelmää. Kysymyksiä muita, mennäänkö me siihen liittymiseen? Mitkä on semmoiset, niin kuin sanotaan tuohon sijoitustoimintaan niin liittyen, niin merkittävimmät riskit tuottojen toteutumisen näkökulmasta? Niin ei tästä ainakaan niin kuin sijoittamalla se kassa ei tyhjene. Että semmoinen ihminen, mikä on joskus oppinut tämän järjestelmän ja osaa sen nyt, koska on oppinut, niin en oikein näe, ja sitä on jutellut semmoisten ihmisten kanssa, jotka valuuttavaihtoa tekee itse, niin sillä treidauksella se kassa ei häviä.
Sitten taas ydinpommi oikeaan kohtaan, niin häviää tiedostot ja treidauksella se kassa ei häviä. Sitten taas ydinpommi oikeaan kohtaan, niin häviää tiedostot ja sitten taas ydinpommi oikeaan kohtaan, niin häviää tiedostot ja sitten taas ydinpommi oikeaan kohtaan, niin häviää tiedostot ja muut tämmöiset. Sitten siinä on riskiä jo, mutta sitten kehitetään taas jotakin uutta bisnestä. Siirretään rahaa tietokonetta käyttäen tuonne Moneybookersille. Moneybookersilta rahaa siirretään Winclubille. Tai sitten toinen vaihtoehto, käyttää jotakin Winclubin asiakasta. Eli Winclubin asiakkaat keskenään voivat siirtää rahaa jäseneltä toiselle. Niin antaa rahan kätteen jollekin Winclubilaiselle ja hän siirtää rahaa sitten kassaan. Tämä voi deletoida sitten sitä. Niin antaa rahan kätteen jollekin Winclubilaiselle ja hän siirtää rahaa sitten kassaan. Tämä voi deletoida sitten sitä. Se olisi parempi. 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 Kysymyksiä muita? Tämä tilaisuuden ajankohta ja paikka varsinkaan niin ei mennyt selvetä sitten En oikein. tiedä sitä. Sitä en tiedä, onko siitä kellään tietoa, että jos ajatellaan näin, että niin saa näitä tuottoja, jos tällä niin suosittelee kauan kiertää ympäri Suomen, niin pystyykö niitä kuluja vähentämään? Pystyy, tietysti. Joo. Tulonhankkimista. Tulonhankkimisvähennyksiä.